voit nähdä, jos sulla on matto päässä. Isä mun päässä, mä koitan vaan piiloutua. Ai jaa. No, en mäkin sitä koita, mutta kun tässä suihkussa ei voi olla muuta kuin istua tai seistä. Joo joo, mutta tässä ei voi mitään muuta kuin vaan seistä tai istua. Hiljaa. Apua sen ulkona. Joo joo, nyt hiljaa. Hyvänsä. No on nyt hiljaa, se kuulee. Olkaa molemmat hiljaa, täällä on punainen valo, niin se on ihan varmasti täällä. Lähtikö se? Toi ovi meni kiinni. No kyllä se varmaan ainakin täältä lähti, mutta en tiedä missä se nyt on. Joulumie! Joulu! Mikä se on? Ui! Onko enemmän? Ui, ui, ui. No ehkä pitää laulaa joululauluja, niin mieli muuttuu pärimmäksi. Joulu, emmi on rakennettu ja toivottavasti he tajusivat mennä piiloon. Jemme seuraavissa vaaratilanneista yksi vaalasi, niin kuin Edin vaarakoulut jäätiin tässä hetki muutama vuosi sitten. Kun hiljaa! Kananmuna on tuolla ulkona. Niitä on henki pelissä. Eikä ole! Mä en ole mitään pelaamassa. Paitsi Lotto, se on kiva peli. Siis aina kun Lotto tulee, niin minä ja Tomminen pelataan oikein Lottoa niinku kovimmilla kivillä. Siis kerran Tomminen sai melki päävoiton, mut sit mä otin ne rahat siltä. Sit kun mä sain vaan 5 euroa, niin mä rupesin itkemään. Ja siis mä tajusin, että se Lotto-kuponki, niin että mä en ollut edes täyttänyt sitä. Joten periaatteessa sit mä täytin sen jälkeen ne voittonumerot ja sit mä sain ne pääpotin. Ja sit kun siellä on joku semmonen synttäriarvon takia, tai en mä tiedä onko se hieno vai mikä. Mut siis ihan sama, mut siis mä voitin siinäkin ihan melkein. Mut siis mä tajusin, että 50 oli aika huono numero. Eikä sun pitäis nyt lopettaa toi sun puhuminen. Ja siis ota nyt hetki, mä kerron vielä tän mun päävoittotarinan. Ja siis mä voitin siinä tilanteessa tosi paljon. Mä kerron tän tarinaa nyt sulle. Eli siis mulla oli ne väärät, mä olin fiikannut ne numerot siihen. Ja siis kun mä saan sen pääpotin, niin siis mä voitin tosi paljon. Mä voitin meinaan euron. Aika paljon. Mutta sun ehkä kannattaisi olla hiljaa, kun mun on täällä jossain. Ai kenties tuolla! Apua! Enni, tää haisee! Kanan mun lähti pieryä pekoon, mutta onhan se aika komea piedu. Juu. Niin varmaan, pitäisiköhän sun mennä vessaan. Valo lähti. Oliko se mun pierun ansiota? Ja nyt on jo aamukin. Enni ja Kerttu on näköjään turvassa. Tai ainakin sieltä kuulosti. Jep. Valoa ei ole. Se tarkoittaa, että kananmuna on poissa, eli me voidaan nyt mennä pois piilosta. Hei, ihan kuin joku olisi pierassu. Hei, tässä ei ole enää sitä avainta. No. Tyypit, te voitte tulla ja pois. Kananmuna on lähtenyt. Ja moikka, Liisa. Mites sulle menee? No, ihan hyvin. Siis, haluaisit kuulla mun paukun? Juu. Se karkotti kananmunankin pois. Siis, kun se oli tuolla yläkerran ikkunasta. Siis, kun mut tuli se paukku, jota Kerttukin kehut tosi paljon. Niin siis, sit se kananmuna vaan lähti ja valopalas. Eli mun pierun ansiota oli se, että kananmuna lähti. Eli tästä edes mun pierut on aika hyödyllisiä. Jep. Ja siis kertomielestä tuolla yläkerrassa haisee, mutta mun mielestä siellä haisee tosi kauniilta. Koska siis, miksi ei, koska mun pieruthan on ihan pestä. Vai mitä? Ehkä. Mut mä en oo nähnyt vielä niitä ollenkaan. Mut niin siis,
Mä menen nyt tonne yläkertaan, koska Kerttu sanoi mulle, että mun pitää mennä vessaan. Mut siis mä menin kuitenkin yläkertaan ja... Isä! Isä! Tyypit, voitteko te lähteä mulle vessaan? Tai... Onko kaikki jo heränneet? En mä tiedä, äsken oli pienenen kaamua tilanne. Niin tota, kaikki on piilossa, mutta kyllä kaikki on varmaan hereillä. No hyvä sitten. Mä menen hakemaan noita tuolta toisesta huoneesta. Okei, mä menen laittamaan aamupalaa kaikille. Taikka ykkösryhmäläisille. Tulkaa aamupalalle. Joo. Tussi, Susanna. Joo. Voisitko mä veistää? En niin. Hei Tintta-Liisa, ota tänne vähän muakin! Mitä meillä on aamupalaksi? Puuroa tai muroja. Okei. Hei Sara, tuu tänne. Oh, joo. Syökää tässä, niin mä menen jo tallille oottamaan teitä. Nimittäin teillä on ensimmäinen tunti. Joo, okei, mutta voit sä varustaa meidän hevoset, koska mulla on ihan hirveä nälkä, niin mä saatan viivyttää koko tuntia, niin voit sä varustaa munkin hevosen? No, jos mulla on aikaa, mä voin varustaa vaikka Sarah sun hevosen, eli Siennan, niin mä voin varustaa sen, ja sitten jos mulla on aikaa, niin mä varustan teidän muidenkin hevoset, jolle te ei halua itse niitä varustaa. Mä haluan varustaa kyllä Ponnarin itse, mutta onks meillä este vai koulutunti? Meillä on koulua, mutta me saatamme myös mennä tämän pieniä puomiesteitä. Eli kavaletteja. Joo, just niitä. Mä lähden nyt tallille, niin Kerttu, lähetä sä sitten ykkösryhmäläiset tulemaan. Emme jaksa vielä mennä tonne. Miksi musta tuntuu? En mä tiedä. Musta tuntuu jotenkin oudolta. Et sit mä haluaisin täällä leirillä jotain, mut ei sitä kuitenkaan oo täällä. Ehkä mun pitää käydä vaan syömässä. Sit kun on kakkosryhmäläisten aika mennä. Moi tytöt! Moi! Moi! Mitäköhän me tehdään tänään? Mä kuulin, kun Anni sanoi, että meillä on koulutunti tänään, mutta me mennään myös kavaletteja. Aa, okei. Okay. Onks tullut kaikki ihan hyvin, koska kuulostat aika vaisulta? No, kyllä mä oon kaikki ihan hyvin. Okei. Okay. Joo, mut mä menen nyt vessaan. Vitsit, se on lukossa. Mut Siiri, haluaisit sä sitten... Se vaan meni, ei se vastannut. Outoa. Kiitos! Ai, moi Siiri! Minne sä meet? Eikö sä huomannut mua? Mä menen käymässä kattoo, mihinkä silloin. Moi Siiri. Moi. Onks sulla kaikki ihan hyvin? Siiri.
Hä? Kiitos. Nyt kakkosryhmällä sit syömään vähän äkkiä. Okei. Ootapa, Tiina. Nyt sieltä siiri syömään niinku vähän äkkiä. Nyt syömään. Moisi. Ri. Onks kaikki ok? Okei. Siiri, miksi se vastaa mulle? Ei se vastaa kyllä meillekään. No ihan sama. Siiri, miksi se vastaa mulle? Ei se vastannut meillekään. Onkos täällä joku ongelma? En mä tiedä. Onko tuo kyllä vai ei? Selvä. Kiitos. Kiitti. Oota. No niin, tässä on siis Paula. Osa varmaan hänet jo tunteekin. Hän pitää siis tuntia minun kanssa. Joten voitte nyt ruveta nousemaan hevosten selkään. Voidaan me sitten mennä, kun me ollaan hevosten selässä. Joo, sitten voitte mennä. Okei.